Elikkä, tervepä terve. Minä olen siis Koodersin Miikka. Ja tällä kertaa meillä olisi tarkoitus vähän keskustella verkkokaupoista, mikä niissä on hyvää, mikä ehkä huonoa, mikä ehkä yllättää, mutta kuitenkin kaikkiaan ajatuksia verkkokaupasta. Ja tällä kertaa niille, jotka kuuntelette vain äänenä, ei pelkästään vaan Koodersin poppuolta, vaan meillä on ihan niinku rautainen asiantuntija kokemuksien kerää täällä nyt mukana puhumassa, eli mobiilitukku Antti Uotila, toimitusjohtaja ja yrittäjä ja perustaja ja nisäkäs. Tervehdys. Tervehdys Miikka ja kiitoksia kutsusta. Täälläpä mukava olla Turinoimissa. Ja olemme tosiaan nytten ajanmukaisesti etänä. Tämäkin piti olla meillä niin kuin hienossa uusitussa podcast-studiossamme, mutta sittenpä kun vasta kuluvalla viikolla itse asiassa, kun tässä loppuviikosta nauhoitellaan, niin älysin kysellä, että niin, pitäisiköhän se etänä yrittää hoitaa, mutta onneksi saatiin järjestymään, kun oli vähän kalenterointiongelmaakin tämän kanssa. Joo, kyllä se omat haasteensa ottaa tämäkin tilanne, mutta mikä siinä, kun taustalla on meikäläisellä pianoa ja kirjahyllyä, niin toimii studiona tämäkin. Näinpä, saadaan oikein nyt tälleen näyttävää settiä. Mutta mä nyt mietin oikeastaan ehkä tähän vielä sen osan, että ennen kuin mä alan pommittamaan sua niin kuin näillä hyvin tarkkaan mietityillä ja ruodituilla kysymyksillä, niin olisit sä vielä halunnut vähän laajentaa omaa itseesittelyäsi tämän minun lisäksi vähän, että mikä sä oot niin kuin miehiäsi? No minäpä kerron, eli tosissaan Uotila Antti on nimi ja verkkokauppias kai sitä titteliltä edelleen on. Ja tosissaan, kuten sanoit, niin tuo mobiilitukku ja nyt sitten ehkä tänä vuonna ja eteenpäin, niin tulevana toisena verkkokauppana on tulossa sitten myös tämmöinen kansainvälinen inkitcase.com verkkokauppa. Ja mitä me tehdään, niin me myydään paljon oikeastaan vaan puhelimen lisätarvikkeita ja erityisesti sitten puhelimen suojakuoria ja kaikkea tämmöistä suojaustarviketta. Ja siinä nyt sitten oikeastaan niin kuin mobiilitukku on tämmöinen NS laaja tämän aihepiirin tavaratalo ja sitten tuo Inkitcase on tämmöinen personoitujen ja kustomoitujen tuotteet ja vähän tämmöinen lifestyle-brändi sitten enemmänkin. Ja tässä nyt on 7 vuotta verkkokauppiana oltu oikeastaan ja homma lähti meillä liikkeelle vähän semmoisena yliopiston oheisharrastuksena, joka sitten loppujen lopuksi sitten kääntyi ihan työpaikaksi. Ja Joensuun keskustassa meillä on tuolla 400-500 neliöä tilaa ja siellä on paljon kuoria ja ihan muuta tarviketta rivissään, että tämmöinen vähän Joensuun mysteerisempi firma, mistä kukaan ei ole koskaan kuullut, vaikka periaatteessa on niin kuin ostotoimintaa myös tuolla paikan päällä, ei ketään koskaan niin kuin käännytetä pois, mutta kaikki aina ihmettelee, että mikäs lafka se tämä täällä oikein on. Ja siinä varmasti vaikuttaakin se, että teillä ei ole ehkä ihan päällimmäisenä niin kuin toimisto siinä niin kuin kadun vieressä ja isot kyltit, että tulkaa tänne tyyppisesti. Että se on varmaan vähän voisiko sanoa varastotilankin takia joutunut vähän soveltamaan sitä sijaintia. No kyllä just näin, että toisessa kerroksessa meillä on siinä keskustassa noin tilat, niin ei ole oikein koskaan minkäännäköisiä teippauksia tai kylttejä, ei niin kuin mitään tämmöistä fyysistä brändäämistä tai mainostusta tehty, että on menty täysin verkkokauppa edellä. Ja se on kyllä myös niin kuin näkynyt, että mitä tässä nyt uskaltaisin sanoa kuitenkin, että varsin hyvin näyttäisi menevä etenkin näin sivullisen puolesta, että siinä on selvästi osattu nojata niihin oikeisiin asioihin oikeina aikoina. Ja sen kautta mä ehkä nyt haluan vähän hypätä tähän, että lähden raamittamaan suorastaan keskustelua, että päästään ihmisiä askarruttaviin asioihin. Eli ihan sitä tähän kysyä, että mistä tämä liikeidea lähti ja oliko se idea ensin, että ei vitsi, nyt pitää saada tähän verkkokauppaa, vai oliko se enemmän, että ei vitsi, nyt kyllä kännykän suojaaminen on minun intohimoni? No sanotaan näin, että kännykän suojaaminen ei kyllä koskaan ollut intohimo siinä mielessä, vaan siihen on ehkä enemmänkin kasvettu. Ja mistä meillä toi niin kuin lähti, että miksi suojakuoria ja jotain latureita, mikä nyt sinällään on maailman epäseksikkäin tuote periaatteessa, niin haluttiin jotain helppoa, tiedetään, että tavaraa saadaan helposti, sitä on helppo ja edullista aloittaa tilata. Ja ihan myös yksinkertainen syy, että meillä oli myös tuttu, joka teki Apple-tuotteiden tämmöistä niin kuin suojakuorimyyntiä vähän verkossa. Ja oli semmoinen niin kuin vertaishenkilö sitten, keneltä vähän kysellä alkuun jeesiä. Ja
Ja se, että miksi verkkokauppa, niin se oli kyllä täysin ihan vaan sen takia, että se oli niin kuin edullista ja helppoa. Ei ollut siinä vaiheessa kiinnostusta laittaa rahaa paljon tuohon firmaan. Ja mikä meillä on silleen hauska, niin kun meillä on 3 yrittäjää, niin meillä ei ole koskaan 600 euroa enempää sitten tuohon investoitu. Että se on niin kuin ainut, mitä firmaan rahaa on laitettu sisään. Ja mitähän muuta. Tosissaan kaikki oltiin yliopistossa ja tylsistyneitä, että yliopisto on hanurista ja tosi teoreettista ja jotain piti keksiä, niin päätettiin sitten oikeastaan perustaa verkkokauppa ja löydettiin sitten tuosta Joensuun keskustassa, silloin ne oli Tiimari, niin Tiimarin tavallaan niin kuin alapuolella parkkihallissa meillä oli siellä semmoinen 4×4 betonibunkkeri ja ilmapaloja tai mitään tuuletusräppänääkään ja sinne sitten ostettiin vähän erityisesti lumia, Nokia-lumia, rest in peace, niin niitä tuotteita ja todettiin sitten silloin, että näitä ei hirveästi Suomessa myydä ja niillä sitten koetettiin lähteä eteenpäin menemään. Ja oliko siinä niinku tämä periaatteessa niinku sen myynnin kannalta, ja tämäkin, koska en tosiaan ihan sitä nyt ole tietoinen, että tapahtuuko se niinku myynti kuitenkin aina pelkästään verkkokaupan kautta ja oliko se niinku aina oma kauppa? Että niin kuin oliko siinä tavalla, että mitkä ne oli alussa ne myyntikanavat? No alussa meillä oli siis, me otettiin tämmöinen mahdollisimman halpa verkkokauppapohja, mitä saa jollain niin kuin 20-30 silloin sai. Ja oikeastaan, koska se meidän fyysisen varaston sijainti oli parkkihallin sisäänkäynnin kautta vanha öljylämmittämä, niin sinne ei paljon niin kuin myymällä olisi joka tapauksessa pistetty pystyyn. Niin sekin jo määritti sit sitä, että ei tänne ketään niin kuin kysytä, niin sen kautta sitten just se verkkokauppa oli vähän semmoinen niin kuin itseisarvo sitten meille. Että. Se tuli oikeastaan varsin luontevasti. Ja oliko just näin, niin jo mainitsitkin, eli että se oli kuitenkin oma kauppa, että ette ollut vähän niin kuin joo, kyllä. Missään välissä. Joo, että oikeastaan niin kuin ainut, mikä silloin 2014-2013 tämmöisiä niin kuin ensimmäisiä oltiin myyty jollain muutamalla 10 000 niin silloin oli, mikä oli hienous, niin tämmöinen vähän niin kuin Suomen Amazon oli sanoman median, mitä saisi olla, verkkokauppaportaali, niin se oli yksi tämmöinen niin kuin toinen myyntikanava, johon tavallaan meidän tuotteet sitten listattiin, mutta sekin oli käytännössä sitten vaan tämmöistä lisämyyntiä, että muuten ihan täysin oman kaupan kautta. Se on ollut sitten kyllä ihan alusta asti, voisiko sanoa, niin kuin varsin yrittelijällä asenteella. No kyllä siinä mielessä. Että. Ja ensimmäinen tilaus taisi tulla, ensimmäisenä päivänä illalla, ja se oli hieno, että se oli täysin tuntematon ihminen loppuunsa. Että se oli mysteeri, että mistä hän oli meidän kauppaan löytänyt. Ne on kyllä semmoisia, etenkin niin kuin just se yrittäjyydessä niin kuin tunnistan sen, että siinä on aina jotain niitä, kun tulee se ensimmäinen joku juttu, niin nimenomaan tuokin, että kun myy jotain niin kuin tuotetta, jotain asiaa, ja se, että joku löytää sen ja tulee sinne sitten sille, että no niin, nyt tätä pitää asiakaspalvella, että nyt on kyllä kokemus kunnossa. No, kyllä. Olisiko niin kuin tosta oikeastaan semmoinen, mistä aina kun kuulee tavallaan, että ihan niin kuin näin tietysti koodarin näkökulmasta, että kun verkkokauppoja toteuttaa, niin yleensähän tietysti missään asiassa nykyään ei riitä vaan, että on vähän niin kuin se asia, eli vaikka että on vaan se verkkokauppa, siihen liittyy myös paljon asioita, koska oikeastihan teillä joku esimerkiksi, jonkun pitää ne kamat pistää pakettiin ja laittaa ne menemään oikeaan osoitteeseen, se ei tapahdu millään verkkokaupan lisäosalla, niin ehkä, no itse periaatteessa kai voi nykyään tapahtua, mutta yleisesti ei, niin vähän tätä, että niin kuin, ihan niin kuin siinä alussa etenkin, että mitkä asiat niin kuin yllätti, joko niin kuin ihan yleisesti joko yrittäjyydessä tai etenkin vähän niin kuin verkkokauppiudessa. Kuitenkin. Kyllä. No mikähän siellä olisi ollut? No siis siinä mielessä me oltiin jotain parikymppisiä. Joo, oltiin vaikka itse tilattu tavaraa totta kai netistä jo silloinkin, mutta ei sitten mitään tämän alan kamaa ollut. Itsellä ehkä jotain kuoria olin tilannut, mutta ehkä te yllätti, että miten mekin lähdettiin siis aivan törkeen kotikutoisesta niin kuin toiminnasta, että kaikki tuotekuvat otettiin meidän keskusta kaksion lattialla jollain tuommoisella niin kuin eteisen lampun niin kuin valaistuksessa ja Photoshop opeteltiin YouTube-videoja ja kaikki oikeastaan just tuommoinen, että se on niin kuin
se oli niin semmoista, niin kuin, miten sitä nyt kuttu, semmoista niin kuin, ihan niin kuin, ruohonjuuritason pohjatyötä. Ja sitten ehkä mikä siinä niin yllättävän paljon siinä oli sitten niin kuin opeteltavaa, ja sitten mikä sitten ehkä tälleen jälkikäteen, niin se oli sitten just se siisti juttu, että varsinkin tuossa alussa niin sai opetella ja tuli paljon uusia juttuja ja kaikki tuntui uudelta. Niin kun olit yhden jutun opetellut, niin pääsit seuraavaan. Mutta jos niin kuin tälleen jälkikäteen niin alussa, niin se on ehkä hyvä juttu oli, että se oli loppuunsa kuitenkin sitä aika helppoa. Että just se ihan perusasiat on helppo verkkokaupassa saada kuosiin, että okei, sulla nyt on ne tuotteet ja nyt ne on siellä kaupassa ja nyt sä rupeat myymään, mutta sitten mikä sitten ehkä tähän päivään peilaten, niin isoin ero on, että miten paljon kaikkea sitten siihen sisältyy siihen verkkokauppiaana olemiseen. Just sanoitkin tuosta, että se ei ole vain se kauppa, vaan se saattaa olla tuotetietojen etsimistä, tuotesivujen tekemistä, markkinointia, hakukoneoptimointia, mitä kaikkea, ihan vaikka palkanmaksuakin sitten ja vuokratilojen etsimistä ja hirveästi työkaluja ja analytiikkaa ja sitten vähän jopa psykologiaakin, jos mennään markkinointiin, niin se on yllättävän laaja kenttä sitten, että se ehkä on semmoinen positiivinen yllätys. Ja sitten ehkä tuohon vähän niin kuin semmoisena jatkurina niin kuin siitä, että tuliko sitten niin kuin niinpä, että kun sieltä mystisestä niin kuin kellarikopista homma vähän niin kuin lähti skaalautumaan, niin tuliko sitten niin kuin tommosia yllätyksiä nimenomaan sen toiminnan skaalautumisen kanssa, että oliko siinä niin kuin mitään tavallaan, no heitän vaan sen niin kuin esimerkkinä, tämä kysymys tuli mulle itselle niin kuin siitä, kun silloin kun ekan kerran tavallaan kunnolla teidät itsekin löysin ja sitten sen kautta niin kuin tuli somejutut vastaan, ja mä en muista, oliko se some julkaisussa vai missä, mutta niin kuin, kun vähän niin kuin esittelitte teidän tiloja, ja silloin olitte tuossa niin kuin kävelykadun läheisyydessä, tai niin kuin ihan siinä Tyrkyllä, ja niin kuin just, että näkyy se, niin kuin, että jotenkin ei ollut sisäistänyt sitä, vaikka näki sen kaupan ja näin, että miten paljon siinä, niin kuin, mut yllätti niin kuin sivullisena se, että miten paljon teidänkinlaiseen toimintaan niin kuin tarvitti sitä varastotilaa, kun ajattelin, että no yksi kännykän kuori, sehän vie tosi vähän tilaa, mutta sitten se, että kun on niin nykyään malleja, puhelimia, on eri versioita samoihin puhelimiin ja muuta, että muut esimerkiksi henkkoot yllätti niin kuin ihan se varastotilan tarve sivullisena, mutta mitenkä sitten sitä tehneenä tuliko siinä niin kuin jotain, mitkä oli semmoisia yllättäviä juttuja, just se skaalautuminen alkoi, niin kuin joko ihan alkuvaiheessa tai nyt viime aikoina? No yksi, mikä tuossa niin kuin varsinkin sitten meidän niin kuin tavarassa, mikä ehkä on ollut ongelmana, niin on just se semmoisen niin kuin varastotoiminnan skaalautuminen. Pienestä tilataan 50 eri suojakortta ja kokeillaan myyä ja tilataan seuraavat 5. Että sitten niin kuin semmoiseen niin kuin toimivaan varaston kiertoon esimerkiksi, että kun me itse maahan tuodaan suuri osa tuotteista, jossa ei välttämättä sitten esimerkiksi ole tämmöisiä yksinkertaisia asioita, mitä monessa myytävässä tuotteessa, niin kuin vaikka viivakoodit. Että miten niin kuin sitten, jos on jotain viallisia tuotteita tai asiakaspalautuksia, että se semmoinen niin kuin varaston kierto ja varaston niin kuin paikkansa pitävyys, niin miten se isommassa liiketoiminnassa saadaan niin kuin toimivaksi. Ja tiedän, niin kuin olen kuullut, että verkkokaupat, sanotaan vaikka jotain kenkäkauppoja, jotka myy jollain 5-6 miljoonalla, niin se on tietyllä tapaa sielläkin edelleen ihan samanlaista semmoista vähän mutu-tuntumalla, että ei siellä ole mitään tablettiostoskärryjä, jossa vedetään viivakoodeja, vaan siellä kun joku laskee tavaraa, että nyt näitä tuli 20, niin sitten lisätään manuaalisesti 20 varastosaldoille ja pistetään sormet ristiin, että se pitää paikkaansa. Että just toi on ehkä semmoinen isoin kysymys sitten onnistuneessa skaalautumisessa. Meilläkin loppuu se, kun meillä on niin kuin noita puhelinmalleja, niin meillä on varmaan 250 eri puhelinmallia ja 100 tablettimallia ja mitä kaikkea tarvikkeita päälle, jos ajatellaan, että jokaiselle mallille on vaikka 100 tuotetta, niin siitäpä se sitten ilo irtoaa. Joo, siinä on kyllä etenkin tuo kyllä, että sille hyllytilalle tulee tarvetta niin kuin ihan kummasti suorastaan. Ja se on niin kuin sivu, no just sekin, että kun itse on myös käynyt niin kuin siinä teidän nykyisellä pisteellä, niin sekin on jotenkin jännä huomata, että siinä on selvästi niin kuin joku semmoinen hyvä logiikka teillä on siihen löytynyt, koska niin kuin aina jos on ollut eri tyyppikin vastaanottamassa ja on pyytänyt jotain tiettyä tuotetta, niin heti tietää kaikki, mistä lähtee etsimään sitä asiaa, ja se on jotenkin niin
ihailtavaa jo itselle, jo, niin kuin, kun kaupassa näkee sen, että porukka suunnilleen tietää, että no tuolla on tomaattikastikkeet tyyppisesti, mutta tämä on sitten taas, että teidän kaikki jutut on kuitenkin hyvin esimerkiksi niin kuin tämmöiselle sivulliselle, hyvin samannäköistä keskenään, kun katselee sinne hyllykköön päin. Mm. Niin onko siinä niin kuin joku ihan yleinen verkkokauppiaiden tämmöinen varastonhallinnan salainen kikka, mikä teillä on käytössä, vai onko sekin ihan opeteltu juttu tuommoinen niin kuin varastonhallinta ja sieltä asioiden löytäminen? No se on ihan täysin menty vaan, niin kuin mikä itsestä on tuntunut hyvälle, että mikä se on se jaottelu, että missä on mikäkin. Että mikä ehkä niin kuin meitä kiinnostaisi hirveästi on, että kun Joensuussa ei oikein ole verkkokauppiaita esimerkiksi, jotka ylipäätään vaihtaisi vaikka sanotaan yli miljoonan, että olisi semmoinen niin kuin tietyn tyyppinen taso jo saavutettu, että isompia verkkokauppoja ei vaan Joensuussa ole, että suuri osa toimii Etelä-Suomesta, saattaa toimia jonkun ulkoistetun varaston kautta, jonkun tämmöisen toiminnan kautta, että hirveästi kiinnostaisi vähän niin kuin benchmarkata, että miten muualla tehdään. Ja onko se ollut kaikkiaan toi niin kuin semmoinen, koska itse ainakin on tykännyt, niin kuin, jos niin kuin mennään vähän tähän yrittäjyysaspektiinkin asiassa, että on myös niin kuin tykännyt siitä, että siitä toiminnasta on saanut tehdä täysin oman näköistä ja silleen se vähän niin kuin, että työpaikan ympäristökin on semmoinen, että sinne ei nyt niin kuin vatuta joka maanantai tulla tyyppisesti ja näin, niin kuin, no, että mitenkä niin kuin nyt sitten etenkin näin jälkikäteen mietittynä, että niin kuin, oliko se ehkä niin kuin siinä skaalausvaihteessa enemmän sitten kuitenkin kirous vai niin kuin siunaus, että oli näin, että itse piti suorastaan kaikki opetella? No ehkä siinä skaalausvaiheessa se oli vielä niin kuin hyvä juttu, että sitten siinä vaiheessa kuitenkin sitten kun itse on pakko tehdä, niin sitten saa samalla aikaa myös tosi hyvän kokonaiskäsityksen siitä, että mitä se liiketoiminta on. Nyt sitten jos taas mennään isommaksi ja haluttaisiin, koska meidänkin tavoitteet on olla huomattavasti isompi ja kansainvälinen verkkokauppa, niin siinä vaiheessa tulisi ihan kivaksi, että olisiko näitä benchmarkkeja, tai sitten olisi joku mestaristason mies, jolta kysyä, että hei, tälleenhän tämä kannattaa tehdä. Mm. Ja onhan semmoisia olemassa, mutta sitten erona, mitä isommaksi mennään, niin se vaan maksaa. Että kyllähän sieltä joku logistiikkakonsultti ilmestyy 150 tuntiliksellä, joka kertoo, että näin ja näin ja näin, mutta pienen suomalaisen miehen niin kuin ajatusmalliin sekään ei välttämättä sitten niin hyvin istu, että jollekulle pitäisi maksaa tämmöisistä asioista. Näinpä, ja varmasti just tuo, niin kun, etenkin, että siihen saisi sitä konkretiaa. Mä veikkaan, että se on vähän samaa sitten teilläkin, mihinkä yritän tässä kovasti samaistumispintoja hakea, että se on just se, että olisi joku, jolla se olisi myös kokemuksen kautta ja tekemisen kautta, eikä vaan niin kuin se, että luin näin jostain blogista ja kerron sen nyt teille 150 tuntia. Kyllä. Se on ihan just näin, ja tuommoinen kokemus niin kuin vertaistuen etsiminen on kyllä hirveän vaikeaa sitten monessa asiassa, että en tiedä mikä siinä on, että vaikka miettii verkkokaupan vaikka markkinointia ja mainontaa, niin meitä kiinnostaisi hirveästi nähdä muiden verkkokauppojen tai joidenkin toimistojen, jotka on tehnyt tuloksellista markkinointia, että mikä koetaan tulokselliseksi tai mikä ei, että miten muut tekee, että sitten pystyisi peilaamaan sitä siihen omaan tekemiseen. Ja onko sitten ton kannalta niinku just tämä markkinointitulokulma? Eli mä nytten julmasti olen olettanut, kun kuitenkin usein samat tyypit on pyörineet markkinoinnissa, että itse teette teidän markkinointia, niin onko siinä tavallaan, niinku, että joku semmoinen strategia tai suunnitelma, vai onko teillä niinku markkinointi hirmu semmoista niinku fiilispohjasta, vai niinku, että mitenkä siinä miten se meni? No markkinointi ja mainostus sitten, ehkä jos katsotaan markkinointia karusti vaikka tämmöisenä niin kuin perinteisenä mainontana Facebook, Google, Instagram, JNE, niin me katsotaan se kyllä hyvin karusti vaan lukujen kautta. Ja ajatuksena on, että varsinkin koska meidän asiakasryhmä on semmoinen, että kaikilla on kuitenkin puhelin olemassa, niin me haetaan vaan halvinta mahdollista ihmistä meidän kauppaan, halvinta klikkiä. Ja sen kautta sitten tämmöisen niin kuin onnistuneen myyntisuppilon, remarketing-suppilon luominen siihen, että joka on nyt sattunut kiinnostumaan meidän tuotteista, niin sitten alkaa se spämmäys ja tykitys, että osta tai miksi me ollaan parhaita tyyppinen, mutta siihen se niin kuin perustuu se niin kuin meidän mainonta. Ja itse tosissaan pääosin tehdään, Google-mainontaa meille on myös tuommoinen niin kuin viestintämarkkinointitoimisto sitten tukena siinä, mikä sitä enemmän hallinnoi ihan vaan
ajallisten asioiden takia, mutta tavoite on, että joku päivä sekin tehtäisiin täysin firman sisällä sitten työntekijöiden toimesta. Onko toi sitten tavallaan just niinku toi niinku se mainosten tekeminen, että kun nämä kuitenkin on ollut just paljon semmoisia, niinku, no niinku, onko se paras termi, niinku, ne on ollut live action ja niinku, jollain määrin ainakin niinku, näyteltyjä todella usein, niin tuliko sekin niinku, tavallaan se idea, niinku, että mistä tuli mieleen tehdä niinku, näitä tämmöisiä, niinku, no niinku, toki mä oon varmasti nähnyt sen hyvin tietynlaisia mainoksia myös niinku, teiltä, mutta ne on niinku, aina ollut jollain tapaa vähän niinku, ainakin jollain tapaa tarinallisia, ja mietin, niinku, että onko se niinku, joku ihan, onko siinäkin taustalla joku ihan tehty valinta, vai tapahtuuko sekin vaan organisesti sen teidän porukan kautta? No mikä mobiilitukussa on, niin kuin, miten niin kuin itse jaotellaan nyt tämä meidän niin kuin verkkokauppatoiminta, niin tähän mobiilitukkuun ja sitten tulee vaan tuohon Inkit-kauppaan, eli meillä on tuommoisia printtituotteita Inkit-brändin alla on, niin jos miettii erityisesti tuota mobiilitukkua, niin meillä on ollut se ihan tiedostettu strategiavalinta, että me koitetaan tuoda tämmöistä niin kuin verkkokaupan persoonallisuutta ja sitä henkilöstöä siellä taustalla vähän niin kuin, että siellä on ihmisiä, jotka näitä myy ja ihmisiä, jotka näitä pakkaa ja ihmisiä, jotka näitä ylipäätään käsittelee, että verkkokauppa, varsinkin siinä vaiheessa, kun me ollaan niin kuin kasvettu, niin me koettiin, että tämä voisi olla yksi sellainen kilpailuetu, että ihmisillä ja kaupoilla ei ole oikein, meidän niin kuin kilpailijoilla ei ole mitään somea, missä kerrotaan, että minkä näköistä porukkaa siellä on ylipäätään töissä ja ei ole semmoista ihmisläheistä mainontaa, niin se oli meidän ihan valittu strategialinja tuohon mobiilitukun puolelle. Ja se on myös hyvin, niin kun, oli se sitten niin kun ihmisille, kun ne näkee sen mainoksen tietosta tai tiedostamatonta, mutta se on niin kun, omalta kannalta niin kun näin, koska me itse myös nojataan siihen, että se on niin kun nerokasta esitellä niitä oikeita ihmisiä, että etenkin kun sitten näkee heitä siinä tilanteessa, että no, ihan niin kuin, että kun menee vaikka paikan päälle ja itsekin on käynyt niin kuin panssarilasi asennuttamassa, niin se oli niin kuin pieni juttu, että kun mä vaan näin somessa videon, että siellä joku teidän tyyppi, niin kuin, että tälleensä se asennetta, että se onnistui hirmu nopeasti, voitte käydä myös paikan päällä, niin se oli heti jotenkin niin kuin naksahti silleen, niin kuin, että aivan, että etenkin meillä toimistolta tämä on ihan parin korttelin päässä, ja niin kuin minä olen juuri todennetusti nähnyt, että kyllä ne osaa sen asentaa myös sen lasin, että niin kuin lähden ehdottomasti sieltä hakemaan, koska itsellä se on aina täynnä kuplia, etenkin se panssarilasihomma. Niin onko tavallaan tuokin niin kuin semmoinen, että oliko teillä jo aina myös ajatuksena niin kuin toi, koska niin kuin miten mä oon käsittänyt, on just niin kuin mainitkin alussa tämän, että suoranaista myymäläpuolta, että siihen ei ole pistetty ihan älyttömästi niin kuin etenkään minään kärkenä paukkuja, että tämä on nyt se juttu. Niin tuliko sekin niin kuin jotenkin just tämmöisen kautta, että porukka niin kuin kertoi siitä, että hei, että en, niin kuin, en osaa itse asentaa tai muuten, vai tuliko se vähän niin kuin teillä sisäisesti, että hei, eikö me voitaisiin vaan tarjota tämmöistä palvelua? Että tuliko vähän niin kuin ensin tarve vai jo se ajatus, että entä jos vaan tarjotaankin? No mikä meillä nyt tällä hetkellä, niin kuin jos miettii vaikka, mikä on todennäköisesti teikäläinen just nähnyt vähän tämmöistä niin kuin meidän Joensuun kohdennettua mainontaa, niin meillä niin kuin loppuunsa yllättävän paljon rupesi käymään tuossa, varsinkin just tuossa Torikadulla, niin porukkaa, jotka sitten tuolta niin kuin operaattoreilta, DM-alta, Eliselta, Telian myymälöistä, oikeastaan ihan kaikkialta tästä niin kuin lähialueelta, niin ohjaavat meille, että koska heillä ei ole hyllyssä oikein saatavilla, niin sitten että he tietää kyllä yhden paikan, missä on. Ja sitten kun tuli sitä, että eihän me olla koskaan nähtykään ja onpas hirveän vaikea löytää tänne, niin otettiin sitten tähän tämä vähän niin kuin puoli noutomyymällä ajatus sitten, että meiltä saa hyvää palvelua ja kaikki mahdolliset tuotteet, mitä oikeastaan ikinä voi tarvitakaan puhelimelle, niin siitä se sitten oikeastaan rakentui. Ja tuo on kyllä ollut, niin kuin sanoisin, että hyvin on kohdennukset osunut meilläkin ja just tämän kautta, no oikeastaan niin kuin tulee niin kuin täysin niin kuin ilman mitään aasin silttaa, mutta se on mulla niin pitkään mielessä kummitellut ja minä en halua unohtaa kysyä tätä. Eli eikös ollut näin, että mobiilitukun puolella on niin kuin ilmaiset postikulut tilauksissa? Niin kyllä. Sen kummemmin, koska en tiedä miten paljon sitä saa kautta haluat kertoa, että mitenkä semmoiseen niin kuin pääsee, mutta niin kuin, että no, niin paljon kuin asiasta voit kautta haluat kertoa, niin kuin, että minkälaisia juttuja siihen vaaditaan, että tuommoista diiliä niin kuin saa, ja onko se niin kuin joku diili vai onko se vaan suoraan joku palvelu? Koska tuohan on, niin kuin näkisin teidänkin kaltaisessa kaupassa niin kuin todella niin kuin semmoinen kynnyksen madalta ja tilauksen tekemiselle. No miten niin kuin meillä,
just ehkä verrattuna moneen muuhun kauppaan, niin se ilmainen toimitus on periaatteessa se on vähän niin kuin markkinointikulu, tai se on osa sitä palvelua, eli meidän koko toiminta on pohjannut siihen, että kaikki tehdään mahdollisimman helpoksi ja niin kuin toimivaksi, eli meidänkään liikeidea, että myydään suojakuoria, se ei ole ollut millään tavalla uusi, että aina on ollut kauppoja, jotka myy suojakuoria ja näin päin pois. Et me ollaan uskottu siihen, että mitä paremmin teet asiat sen asiakkaan kannalta, niin sitä parempi firma sä oot ja mitä paremmin ratkaiset niitä asiakkaan ongelmia, niin sitä parempi firma sä taas niin kuin lisää oot. Että siihen sitten ehkä se peilaa, että ollaan aina haluttu tämmöinen yksi tilaamisen este siitä tiputtaa pois. Ja tuo, niin kuin, tuo on itse just tuo asiakaskokemuksen viilaaminen. Se on kyllä niin kuin semmoinen, mitä niin kuin sanoisin, että monikin taho aliarvioi sitä tärkeyttä. Ihan niin kuin sarjassamme, että kun tapaat ihmisen, tervehdit ja niin kuin muut nämä, ja silloin ennen vanhaan, kun sai kätellä ihmisiä, kun heitä tapasi, niin sitten, että niin kuin osaa tavallaan nekin jutut huomioida, mitenkä se kuitenkin brändi ja kaikki kokonaisuus muodostuu niistä pienistä teoista ja muuten näin. Ja niin kuin tonkin kannalta, että oli siis aikanaan niin kuin olimme yhteistyössä yrityksen kanssa, joka oli tekemässä visuaalista ilmettä teidän ainakin silloiselle verkkokaupalle, niin tavallaan sen kautta, niin kuin, että ilmeni vähän niin kuin siis se silleen niin kuin tämmöisiä salaisia reittejä, toivottavasti tämä ei ole suuri salaisuus, että käsitykseni mukaan te olette panostaneet myös teidän verkkokauppaan, niin kuin, että se ei ole vaan semmoinen, niin kuin, että tommonen valmis teema löytyi tuolta ja iskettään tuo pystyyn ja niin kuin, että tällä mennään, vaan niin kuin, että siinä oli sitten etenkin näiden ensimmäisten peruskuukausimaksullisten juttujen jälkeen, että käsitin, että oliko, että ihan pistitte vähän niin kuin paukkuja siihen verkkokaupan tekniikkaan, sen käyttäjäkokemukseen myös. No joo, me alun perin, kun meillä oli tämä tämmöinen halvin mahdollinen, muistan, tämä oli semmoinen kuin valmis kauppa, oli tämä ensimmäinen. Sitten me vaihdettiin yhteen tämmöiseen suomalaiseen suureen verkkokauppatarjoajan kuin Vilkkaaseen, ja sekin oli tämmöinen taas vähän steppi ylöspäin, maksoiko jonkun 100-200 kuussa. Ja sitten me niin kuin huomattiin siinä vaiheessa, että mikä kuitenkin yrittäjyydessä meille on ollut koko ajan se idea, että pitää päästä saada kehittää ja pitää saada tehdä uusia juttuja. Niin sitten nuo tuommoiset valmisalustat, ne asettaa kuitenkin tosi isoja rajoituksia siihen, että miten ne alustat on rakennettu. Ja sinne jos tulee jotain tiettyä niin kuin toimintoa, että nyt halutaan tehdä tämä asiakkaalle tällä tavalla, niin sitten kun sanotaan, että ei pysty, niin jossain vaiheessa meillä sitten iski huuruun niin sanotusti. Ja päätettiin, että mennään vähän tämmöiseen niin kuin jenkki-ajatusmalliin, eli niin kuin Jenkeissä ja muuallakin Euroopassa, niin verkkokauppaisiin teknologiaan panostetaan ihan hirveästi paljon isompia summia kuin mitä Suomessa. Ja me sitten haluttiin tavallaan, lähtökohta oli sitten uuteen alustaan, että meillä ei ole mitään rajoituksia sitten sen suhteen, että mitä me halutaan toteuttaa. Että pitää olla semmoinen niin kuin valmis tai niin kuin täysin tämmöinen niin kuin vapaa kenttä. Ja sitten me tosissaan niin kuin investointiin tuohon Magento-alustaan, missä nyt periaatteessa on mahdollista tehdä mitä tahansa. Ja se sitten vähän niin kuin rakennettiin sen Magenton päälle sitten tämmöinen niin kuin meidän niin kuin omien vaatimusten mukainen kauppa. Ja sitten tälleen niin kuin jälkikäteen ajateltuna, niin se alkuperustus tuohon Magentoon, niin se oli ihan vaan pisara meressä. Että sitten sitä on niin kuin systemaattisesti kehitetty ja tuotu uusia juttuja, mitä on keksitty sen myötä. Ja tämä on ehkä niinku se, että minkä takia niinku myös haluan niinku julmasti omalle tälle podcast-yleisölle kohdentamisen kannalta niinku sitä tietoa, ja niinku, että nyt minä toivon tämän myötä, että mahdollisesti allekirjoitat tämän, että just se, että ne tietyt niinku just perushalvat yksinkertaiset kuukausimaksulliset verkkokaupat, niin niissä ei ole mitään vikaa, ne toimii tiettyyn rajaan asti, mutta just tämä, että niin kun jossain välissä, etenkin jos sitä toimintaa haluaa nimenomaan parantaa ja tehdä sitä asiakaskokemusta, niin voisiko jopa niin kun sanoa, että se on niin kun aika lailla pakollista tehdä semmoinen niin kun oma versio sitä kaupasta, että se oma visio voi saada esiin? Koska mä oon käsittänyt, ne on aika isoja kuitenkin ne rajoitukset noissa niin kun tuotteissa. No siis kyllä ne on. Tässä tulee varmaan niin kun vähän ehkä erityyppisiä ihmisiä, että jos varmasti niin kuin tuollaisella valmiskin kaupalla pystyisi periaatteessa pyörittämään ihan isoakin liiketoimintaa, ei siinä mitään, ja toisia alustoja pystyy kehittämään paremmin kuin toisia, mutta on siinä mielessä kyllä täysin samaa mieltä, että
jos haluaa ja on niin kuin isot tavoitteet ja haluaa niin kuin oikeasti kehittää sitä, niin kyllä se kannattaa siihen teknologiaan ja verkkokaupassakin panostaa sitten. Että. Ja tämä on nyt hyvä, että nyt se ei ole pelkästään vaan koodarien keskenään valittamista, vaan me on saatu joltakin, joka on oikeasti kokenut sen, kuulla myös tämä, että ei olla ihan hateelikossa meidänkään ajatuksien kanssa. Kyllä. Ja että tässä nyt niin kuin yksi esimerkki sitten on, että vaikka meille toi uusi inkitcase.com-verkkokauppa noihin printtipuolelle aukeaa, niin se on täysin kustomoitu, modattu alusta, eli se ei pohjaudu minkään nykyisen verkkokauppa-alustan pohjalle edes, että sitä rakennetaan ihan täysin omalle ajatukselle, että se vaan mahdollistaa sitten ainakin pitkässä juoksussa, se sitten määrittyy ehkä myöhemmin, että onko siihen järkeä panostaa niitä summia, mutta täytyy yrittää ja kokeilla, ja se selviää sitten kaikessa myöhemmin. Näinpä, ja se on varmasti just tuo, että kokemus sen on näyttänyt kuitenkin, että sitten tämän uusimman aluevaltauksen kanssa lähtee vähän suoraan siihen vielä vähän kustomimpaan suuntaan, niin se on tavallaan niin kuin jo teidän tekemisten puolesta puhuu hyvin tämän meidän ajatusmaailman puolesta, josta ehkä pitäisikö sekin mainita tänne nauhalle vaan tiedoksi, että tosiaan tässä niin kuin, meillä ei ole niin kuin keskenään mitään tämmöistä niin kuin kaupallista yhteistyötä, eli että ei olla myönnekoodarit, jotka niitä alustoja siis tekee ja muuta, eikä ole tarkoitus tässä niin kuin lähteä siihen suuntaan vihjailemaan ja kosiskelemaan, vaan just pointti on vaan aidosti tämä, että aidosti niin kuin se tieto teille, rakkaat kuulijat, että tämä on niin kuin faktaa ja tämä ei ole vaan mitään koodersin mainospöhinää, tämä, että joskus siihen tekniikkaankin kannattaa panostaa. Kyllä, se on just niin kuin ehkä, mikä sitten varsinkin, että kun verkkokauppaakin on monenlaista, että joku saattaa myyä kenkiä ja joku saattaa myyä jotain pyörän vaikka kustomointipalvelua netin kautta, mitähän tämä voisi olla, niin varsinkin sitten, kun se toiminnan mukana, kun sä kehität sitä ja teet sitä työtäsi, niin siinä vaiheessa tulee mieleen jotain juttuja, että hei, tämmöinenhän voisi muuten siistiä, tämmöinen olisi siisti. Ja mitä sitten, jos se alustarajoitukset niin kun estää sen sinun kehitysidean toteuttamisen täysin, koska sekin sitten on aika huono ajatus vaihtaa noita niin kun verkkokauppa-alustaa paikasta A paikkaan B monta kertaa, koska meilläkin on ihan isoja kokemuksia siitä, että meidän esimerkiksi Google-näkyvyys romahti yhden alustavaihdon niin kuin jälkeen. Siinä meni sitten melkein vuosi, että päästiin samalle tasolle kuin se jossain vaiheessa oli. Että pitkäjänteinen ajatusmaailma, että ei kahli itseään välttämättä mihinkään, niin se ainakin meillä tuntuu toimivan ihan hyvin. Ja tuo on myös puhu just sen niin kuin oman tekemisen puolesta jälleen kerran just tämä itse asiassa, että kun se on oma se alusta, tulipa monta sanaa alusta. Kun se alusta on oma alusta asti, niin se mahdollistaa myös sen, että ne muutokset just voi tehdä pikkuhiljaa ja sen kautta niin kuin just ihan hakukoneoptimoinninkin kannalta, että siinä ei tule liian isoa romahusta välissä, kun se on myös hakukone ehtii vähän niin kuin oppia sen sijaan, että just joku tiedon rakenne niin kuin muuttuu täysin, eli just että se saattaa pahimmillaan sitten niin kuin nollata jopa sen tilanteen. Niin kyllä. Ihan näin, niin kuin näin. Se on ilunkin puolesta. Kyllä. Mutta sitten tietysti tämä, mikä niin kun tietysti pitää kysyä, kun tämmöinen etänä ollaan ja maailmalla on vähän poikkeustilanteen tapaasta, niin onko tämä niin kaikkiaan teillä niin kun suuntaan tai toiseen sitten niin kun näkynyt joko ihan teidän toimintatavoissa tai ihan niin kun muuten yritystoiminnassa tämä poikkeustila? No meillä on periaatteessa toimintatavoissa näkyy silleen, että firma on vähän niin kun jaettu keskeltä kahtia, että puolet tekee kotoa käsin ja puolet sitten totta kai tavaraa täytyy joka päivä lähteä, tavaraa täytyy vastaanottaa, niin siellä sitten osa tekee toimistolla tai tuolla varastolla ja se nyt on ehkä isoin, että tässä itse kotona etäilyssä ollut, mutta ihan hyvin tämäkin toimii, ei tässä nyt mitään sen suurempia ongelmia ollut ja meidän nyt niin kuin toiminnassa tai tilausmäärissä niin aluksi näkyy niin kuin huomasi sen, että ihmiset vetäytyi kuoreensa aivan täysin, että ihan sama mikä on, että ekat 2 viikkoa niin ei tilata ja ollaan vähän, että selataan vaan iltasanomia ja katsotaan, että milloin se korona tulee tuohon omalle kotiovelle. Mutta sitten kun toi puoli vähän niin kuin rauhoittui ja tästä tulikin sitten ehkä enemmänkin tämä uusi normaali pitkässä juoksussa, niin sitten on niin kuin huomannut, että enemmän on siirtynyt verkkoon sitten ehkä ne ostokset, ainakin niin kuin meidän tuotteissa, kun ei välttämättä toi noihin niin kuin myymälöihin tai operaattorille niin innokkaasti lähetä. Mm. Yksi mikä sitten meille nyt toki totta kai, että kun itse maahan tuodaan, niin
lentorahti on ongelma. Eli nyt kun Kiinankin tehtaat ja Kiinan toimijat on pikkuhiljaa päässyt tuota jaloilleen, niin sieltä nyt sitten taas koko maailma ottaa sitä tavaraa, ja kun lentoyhtiöt, iso osa tästä matkustajakapasiteetista on poissa, ja matkustajakoneessa kulkee myös paljon rahtia, niin se on sitten, että tavaraa kyllä joutuu ottamaan tosi paljon pidempään, se aiheuttaa sitten vähän puutteita tuossa tuotteiden osalla. Mutta kuitenkin just ehkä enemmän, että taitaa olla siis niinpä, että ei kuitenkaan liian isoa lommoa, että vähän niin kuin tulee enemmän semmoinen, että ei pystytä ihan nyt pitämään kaikkea koko ajan hyllyssä, mitä yleensä on pidetty ja haluttaisiin, mutta sitten kuitenkin, että se on pysynyt valtaosin, kuulosti jopa aika muuttumattomalta, että ei tullut liikaa semmoista niin kuin shokkia. No itse veikkaan, että jo, ei kyllä, että veikkaan, että pitkässä juoksussa tämä on verkkokaupalle vaan hyvä. Että meilläkin, kun puhutaan pienestä tavarasta, suojakuoret on ohuita, paketointi on ohuita, niin ne tulee kirjepostissa suoraan kotia, niin se on sitten loppuunsa niin älyttömän helppoa sitten se nettiostaminen. Ostaminen. Ja verrattuna sitten kuitenkin noihin niin kuin myymälöihin, niin valikoimakin on sitten monin kymmenkertainen nettikaupassa. Että veikkaan, että jäädään plussan puolelle siinä mielessä ehkä koronasta. Ja se ehkä voi olla nyt sitten myös niin kuin lohdullisena ajatuksena, että jos teette jonkunlaista liiketoimintaa, missä myytte jotain, niin sitä voi monesti tehdä myös verkossa, että vaikka se ei olisi se kärki, niin siitä kannattaa varmaan pikkuhiljaa jonkunlainen versio ehkä harkita tekevänsä. Kyllä, sinne se maailma sinne päin kuitenkin on menossa. Näinpä, että se ei kyllä todellakaan ole ainakaan hidastumassa se siihen suuntaan meno, mutta ehkä mä olisin tässä voinut lähteä miettimään niin kuin tämmöistä todella orgaanista ja neljättä seinän rikkomatonta jakson paketointia, niin olisin ehkä voinut sen puolesta sitten vielä varmistaa, että tuleeko sulla nyt mieleen jotain, mitä niin kuin olennaisesti haluaisit joko vaan maailmalle kertoa, tai sitten jopa tähän aiheeseen liittyen jotain kertoa, mitä en älynyt niin kuin kysyä tai nostaa esille. No eipä nyt siinä mielessä, että verkkokaupasta nyt olisi helppo puhua paljonkin, mutta henkilökohtaisesti voin itse suositella oikein lämpimästi, että mielenkiintoinen ala ja helppo perustaa, mutta sitten kuitenkin vaikea kehittää ja mikä sitten se mielestä on sitten tietyllä tapaa se hienous, että sitten jos päästään jollekin tietylle tasolle, niin se on kyllä siisti sitten, että voi sanoa, että näin on tehty. Niin pätee kaikkeen yrittämiseen kuitenkin. Ainahan se on palkitsevinta, että nimenomaan niin kuin omalla tekemisillä, omilla valinnoilla voi todentaa, että nämä oli oikeita asioita tehtiin ja valinnat vähintään oikean suuntaisia, niin ai että. Kyllä. Mutta kai mä sitten nytten tämän verkkokauppakeskustelun jatko-osaa odotellessa lähden tätä jaksoa paketoimaan, että minä olin tosiaan siis Codersin Miikka. Tällä kertaa puhuttiin verkkokaupoista, miksi ne on mahtavia, miksi kannattaa ainakin selvittää, miten se voisi just teidän toiminnassa olla hyödykästä. Ja ominakin viimeisinä sanoina ehkä nyt sitten tämä, kun se on nyt konfirmattu ammattilaiselta, että kannattaa panostaa myös siihen tekniikkaan. Ei pelkästään siihen, että nytten kaikki on hirmu värikkäitä ja vilkkuvia, mutta että ihmisellä, että se ei löyvä vaikka tuotelistaa jostain, niin ei se palvele ketään. Käytännöllisyys ennen ylenpalttista visuaalisuutta vähän kaikessa. Ugh. Juurikin näin. Ja sitten vielä saat sanoa itsekin näin niin kuin viimeiset ajatukset vielä tähän aiheeseen, semmoinen oikein täsmä pääpointti, ja en tiedä, haluaisi sanoa terveisiä nyt, kun olet telkkarissa. Terveisiä äitille tyyppinen osio. Mutta tuossa just sanotkin aika hyvin, että jos ketkä nyt jos tätä podcastia kuuntelee ja miettii, että pitäisikö panostaa verkkokauppaan, niin muistakaa se, että jos panostaa ja laittaa rahaa siihen, niin se yleensä se raha menee siihen taustatoimintoihin, eikä niinkään siihen, mikä siellä niin kuin päällisin puolen näkyy, että monikin kauppa, oli se sitten 20 euron kauppa tai 20 000 euron kauppa, niin se saattaa näyttää päällepäin hyvin pitkälle samalta, mutta taustoissa saattaa olla sitten aika paljon omaa elämää ja tehostavia ja kasvua hyödyttäviä ja tekijöitä. Eli siitä peukut pystyyn, panostakaa verkkokauppaan. Tässä on oikein nyt innovatiivisella ja innostavalla viestillä, niin muistakaa tosiaan myös se, että Mitä vattua -podcasti tulee aina joka tiistai. Se löytyy nytten siellä, missä nyt kuuntelet, mutta ollaan myös YouTube, Spotify, iTunes, Google Podcast, mitä näitä kaikkia on. Aika lailla kaikkialta löytyy Codersin Mitä vattua.
Ja kannattaa käydä nyt katsomassa, että jos sulla on puhelin, niin kannattaa käydä katsomassa mobiilitukku. Siellä on sulle ihan varmasti jotain. Etenkin jos niin kun et ole kuoritettu, itselläkin täällä on niin kun täältä mainitusta paikasta hankittuna kuoret, ja hyvin meni, ja panssarilla sitten meni paikalle, ja hyvä oli palvelu, ja huhhuh. Niin eiköhän me... Saattaa sisältää tuotesijoittelua. Kevyttä piilomainontaa, mutta se on orgaanista piilomainontaa, niin siinä on kaikki hyvin. Joten otetaanpa sitten oikein vielä vanha kunno heipat kameralle vilkutelle, ja nähdään sitten taas ensi kerralla. Hei hei! Heippa!